Hei, olisiko voinut auttaa mitenkään? Joo, missä täällä vetyperoksidia löytyy? Olisiko se minkälaisia tarkoituksia tulossa? Joo, kun äiti osti meille joulutähden tässä lahjaksi ja nyt meidän kissa pääsi syömään sitä, niin ajattelin, että oksennutaan sen sillä. Meillä oli koiran kanssa samanlainen tilanne, niin on kyllä ihan tuttu juttu. Okei, olisiko siitä miten kauan aikaa kulunut? Joo, se oli viime keväänä, siis koira pääsi syömään niin kokonaisen purkkapussia. Oli ripulia, oksentelua ihan kaikkialla ja soitettiin eläinlääkärit ja kaikki mahdolliset. Siitä kun se kissa söi sitä kasvia tarkoitan. Joo, se oli tässä aamulla, pari tuntia sitten. Okei. No entä olisiko sillä kissalla minkälaisia oireita tullut siitä? No, ehkä se vähän kuolaa, vähän semmoisen väsyneen oloon, ei mitään ihmeellistä. Joo, olisiko se syönyt tai juonut mitään tässä aamusta? No ei sille aamupala hirveästi maistunut. Kyllä se vähän joi jotain, mutta se on vähän ranttu muutenkin. Joo, no entäs ootko sitten kysynyt eläinlääkäriltä tosta? Ootko se yhteyttä? No mä ajattelin, että samalla ohjalla se menee, kun silloin viime vuonnakin sen koiran kanssa, että onhan kissa vähän niin kuin pieni koira, niin ei tässä ole mitään ihmeellistä. Joo, no valitettavasti niille kissoille ja koirille ei aina samat valmisteet toimi samalla tavalla, niin se olisi kyllä tärkeää ottaa yhteyttä eläinlääkäriin tuossa tilanteessa, että hän voi arvioida, että mikä olisi paras hoito sille kissalle. Okei, en edes ajatellut. Eli sanot, että se vetyperoksidi ei välttämättä toimi sitten. No, en voi oikeastaan suositella sen käyttöä tässä, se olisi eläinlääkärin arvioitava. Okei. No mä oon kuullut sit kans, että toi lääkehiili voisi toimia tämmöiseen. Että onks teillä sitä jossain täällä myytävillä, että jos mä otan sen? Joo, no siinä olisi yhä tosiaan tuo sama ongelma, että se olisi tärkeää, että eläinlääkäri arvioi sen kissan voinnin ja päättää, että mitä sen kannattaisi käyttää. No onko mitään, mitä mä voisin tehdä sillä välin, jos mä nyt soitan sille eläinlääkärille? Joo, no paras mitä tässä kohtaa itse voi tehdä on olla kotona sen kissan kanssa ja arvioida sen vointia justiinsa ja siirtää kaikki esimerkiksi se kasvi, mitä se söi, niin pois sen ulottuvilta, ettei vahingossa uudestaan syö sitä ja pahenna tuota tilannetta. Ja toki sitten ihan varmistaa, että se kissa juo ja syö vähän jotain. Voisi olla kans ihan hyväksi. No okei, ehkä mä soitan sille eläinlääkärille sitten ja kysyn tästä. Joo, no kiitos.